Lapsuus mulla on ollut niin, että mä oon syntynyt tässä kunnassa, missä mä nyt asun. Isä oli suuren kartanon voutina. Mä huomasin ensimmäisen kerran, mä olin tommonen 14-vuotias ja mulla oli samaikäinen poikakaveri. No, kyllä se siitä läksi selviämään sitten, että sen huomasi, mutta se oli siihen aikaan, kun tää oli rikos Suomen lain mukaan ja se oli sairaus. Se oli vasta 71, kun se muuttui, ettei se ollut enää rikos. Et sitä sai olla äärettömän varovainen. Aina siinä oli sitten aina joku tyttölapsi mukana, siinä vähän niin kuin varjona, ettei se paistanut niin selvästi läpi. Sitten tuli armeija vastaan. Sinnekin piti mennä sitten ja siellä tuli kaikenlaisia kavereita, mutta mä löysin yhden poikaystävän kanssa sieltä. Kaverit oli aika fiksuja loppujen lopuksi, ne ei siitä millään tapaa piikitellyt eikä mitään heittänyt. Mutta kyllä se on moni, mikä on niin kaapissa sisällä, että ne ei taho uskaltaa tulla sieltä. Sitä nuorempana ne tulee sieltä, sitä helpommin se on. Ja silloin ne huomaakin, että täällä onkin muita kaveria, vähän niin kuin samahenkisiä. Mutta niitä on semmoisia, mitkä ei tule koskaan kaapista pois. Mun käsitys on se, että nuoremmat ei välitä, ne uskaltaa. Ne uskaltaa puhua kans, jos se nyt tietää, että toinen nyt suhtautuu noihin asioihin noin suht koht kivasti, niin ne uskaltaa puhua. Mutta niitä on määrätty verran semmoisia vanhoillisia ihmisiä, mitkä ajattelee omalla tavalla ja niitä et pysty käännyttämään. Se on ihan turha. Mä oon yrittänyt joskus ja mä oon huomannut, että hei, tosta ei tule mitään, nyt vaihdetaan puheenaihetta kokonaan. Siinä on semmoinen homma, että saa voimavarat riittämään, niin yksi semmoinen sana, mitä pitää muistaa käyttää, se on, että ei. Että sitä ei saa lähteä sillä tapaa, että sitä saa lentää paikasta toiseen. Mutta toisaalta taas niin tuommoisessa yhdistyshommassa pitää olla mukana. Sieltä aina löytää semmoisia pieniä kultajyviä kans sieltä joukosta. Että sitä ei pidä jäädä mökkihöperöksi. Vaan kyllä se on oltava mukana. No, murrosiästä on semmoinen ensimmäinen muisto iltaoppikoulussa. Ja siellä olin selvästi ihastunut yhteen tyttöön. Vaan halusin jostain syystä olla hänen lähellä. Seurata, tehdä kaikkea hänen kanssaan. Ja no, rikoslaki vaikutti silloin alussa, kun se oli voimassa, niin tosiaan ei voinut edes illalla myöhään hiekkatiellä kävellä käsi kädessä, ettei kukaan vaan ilmoita mihinkään. Ja piti mennä tosi piiloon omalle mökille. Siellä sai olla rauhassa. Voimavaroja tässä on kysytty nyt jo niin monta vuotta, että ne kyllä vähentyy, ei ne lisäänny enää. Uusi ystäväni muutaman vuoden takaa, herra Parkinson, yrittää ottaa musta niskalenki, mutta mä en niin kuin oikein haluaisi antaa. Ja jos mun tarvitsisi tehdä tämmöinen hoitotestamentti, olisin ilmoittanut heille A, että olen lesbo ja B, että en halua mitään kojeita. Jos mun pitäisi kirjoittaa kirje omalle nuorelle minälle, niin siis se on ihan niin kuin kaikki muutkin asiat tässä elämässä, että se vaan tapahtuu. Se kävelee sua vastaan, se naksahtaa, sä hyväksyt sen tai et. En mä osaa mitään muuta siihen sanoa. Asuttiin Porissa ihan siinä keskustassa. Mun systerit kävi yhteislyseoon.
Ja äiti halusi, että mä menen tuohon poikalysyyn, kun niin kai siinä oli jotain takana tääkin. Musta tulisi mies. Meitä oli silloin nuoruudessa oli semmoinen torikahvilan jengi Porissa. Yhden Kallen kanssa sieltä torikahvilasta lähdettiin sitten moikkaan näitä tyttöjä tuonne Tukholmaan. Siellä mä niin tajusin, että hei, että tää voisi olla mulle jotain. Kun eihän tuommoisessa pienessä kaupungissa kuin Pori, niin mitään gay-elämä joskus 60-luvun alkupuolella ollut. Mulla oli poikaystävä siellä Tukholmassa. Sitten mä kaikki lomat kävin siellä. Sitten mä pyysin äidiltä taas, että saisinko mä laivarahat, kun pääsin Tukholmaan. Niin hän rupesi ihmettelemään, että mitä sä siellä Tukholmassa koko ajan hyppäsi. Se oli sitä hippiaikaa. Että etkä sä huumeita käytä siellä. No mä sanoin, että ei kauan siellä poikaystävä. Sehän oli maailman kamali asia. Mut vietiin hulluja huoneelle. Siis Harjavallan B-mielisairaala. Se oli vielä johtava tämmönen ylilääkäri siellä B-mielisellä. Se ei niin ymmärtänyt yhtään mitä on homoseksuaalisuus. Hän antoi mulle semmosia vihreitä pillereitä, että niillä mä eheydyn. Mä oon matkalta nauranut kavereille sitä, että tosiaan että kun mä en koskaan syönyt niitä pillereitä, mä heti aina pistin vessanpönttöön. Että jos mä olisin syönyt, niin ei tiedä, vaikka mä olisin kuinka heteroinen. En mä pelkää sitä laitokseen menemistä. Se on jotain niin tämmöisen palvelutaloon. Niin kuin äiti oli 2 viimeistä vuotta. Niin kuin äidin kannalta kun katsoin, niin mun mielestä se henkilökunta oli tosi kivaa siellä. Mä haluaisin varmaan heille kertoa just tämän mun oma elämäntarina, mitä mä oon nyt kertonut tässä. Uskon, että nykyinen hoitohenkilökunta on sen verran valistunutta, että ne niin ymmärtää, että ei ole niin tämä johtava psykiatri, joka ei tajua mikä on homo. Mä haluaisin olla vaan niin avoin heille ja toivottavasti hekin. Mä asuin semmoisessa sotainvaliditalossa. Perheet oli valittu sen mukaan, että isä oli niin kuin sotainvalidi. Ja siellä oli miehiä, joilla oli jalat poikki ja oli kädet poikki tai käsi poikki tai oli muuta sotavammaa. Mä lapsena niin kuin totuin siihen, että ihmiset on erilaisia. Ja se oli aika hyvä opetus mulle lapsena. Mä elin aika lailla erilaisessa paikassa, että mä elin pienessä kaupungissa ja omakotialueella kaikki oli normaalia. Mistään erilaisesta ei ollut puhettakaan ja ainakaan mistään transsukupuolisuudesta ei ollut mitään tietoa. Ja vaikka mä tunsinkin, että mä oon transsukupuolinen silloin jo ihan pienestä pitäen, niin en mä uskaltanut puhua siitä edes vanhemmillekaan. Kun mulla oli jo perhekin ja lapsia, niin toivoin, että olisin voinut olla transvestiitti, että voisin rajata ne tyttöilyhetket tiettyihin aikoihin ja muun ajan voisin sitten olla mies ja isä. Ja se ei sitten käytännössä onnistunut, että siitä paluusta aina jonkun viikonlopunkin jälkeen tuli niin hirveän vaikeaa. Sitten päästiin, että mä oon 40, niin sitten mä yhtäkkiä rakastuin yhteen tyttöön tulisesti. No niinhän mä otin setään sitten yhteyttä ja sitten mä kysyin, että onko teillä ja onko olemassa mitään ryhmää, jossa voisi puhella ja tavata niin kuin toisia. Ja Ana oli siellä ja siitä se lähti. Että 20 vuotta ollaan oltu jo tässä yhdessä. Hyvänen aika, kun mä joudun sinne vanhainkotiin ja mä oon jo luultavasti dementoitunut siinä vaiheessa aika tiukasti. Mä oon aika puolustuskyvytön. Niin mitenkään, mutta siellä otetaan niin kuin vastaan. Ja sitä mä toivon, että siinä yhteisössä, kun me mennään, niin hoitajat on niin sillä tavalla tietoisia, että he osaa niin kuin suhtautua, kun me tullaan sitten. Ja ne osaa aidosti olla meidän puolella, koska sitä tukea me tarvitaan. Ja sitten se, että me päästään samaan vanhaan kotiin. No, mulla on hirveän tärkeää pitää kännystä kiinni, Jaana, että jos ei siinä vaiheessa, me saadaan olla niin kuin lähellä toisiamme. Että se on se tärkeä asia.
12-13 ikäisenä rupesi enemmän katselemaan sitä, että kun tytöillä on tommosia nättiä pitsipuseroita ja sitten vähän itselle niin heräsi tämä ajatus, että minäkin haluaisin tommosia nättiä vaatteita eikä tämmöisiä pelkkiä suoria housuja, prässättyjä paitoja vaan. Ja siitä sillä tavalla alkoi tämä sitten tämä transvestisyys alkoi tulemaan esille. Nämä ajatukset pyöri päästä, kun minäkin haluaisin, mutta kun en uskalla edes puhua muille mitään. Se oli henkisesti aika raskasta justiin tämän salailun takia. Välillä epäili omaa mielenterveyttä, että onko tämä nyt normaalia tämmöinen. Ja monet päätökset tein, että tämä oli sitten laitimmainen kerta ja tuo huulipuna oli viimeinen, minkä nyt ostin. No viime syksynä sitten mä lopulta ajattelin, että ei tästä tule mitään, että mun täytyy joku ratkaisu saada tähän elämään, että ei tämä ole tämmöinen kiikunkaaku oleminen mistä kotoisin. Katsotaan nyt, sammuuko tuo aurinko, että jos mä kokeilen. On tommonen vanha asuntovaunu ja valjastin tuon auton siihen vaunun eteen ja lähdin Lappiin ajeleen. Laitoin hameen päälleni ja korkokengät jalkaan ja meikkasin itteni. No eihän siinä vielä mitään kuin autossa istuu. Sehän menee ne vastaantulut menee ohitte, että ne vilahtaa vai ne kerkiä näkemään kuka kummoja ne sillä vastaantulossa autossa. Mut sitten kun piti lähteä tankkaamaan, niin kyllä mä varmaan semmoisen 10 minuuttia istuin siinä autossa, kun löysin semmoisen sopivan syrjäisen tuommoisen kylmän aseman. Rohkeasti hyökkäsi sinne ja 20 sinne ja mitä sillä sai vähän 20 litraa bensaa takaisin autoon kiireesti ja hikeä pyyhi ottalta, että ei onneksi kukaan nähnyt. Mutta se rohkeus kasvoi siitä, mä semmoisen viikon reissu ajelin sillä tavalla tuolla Lapissa ja kyllä mä sitten ihan kävin kaupoissa ruokaa ostamassa ja kävelin kadulla ja eikä se aurinko näkynyt sammua. Eihän se sillä tavalla tarkoita tämä transvestisyys, että jos sanotaan, että on jossakin hoitopaikassa hoidettavana. Että näiden hoitajien pitäisi joka aamu minut meikata ja pyntätä ja laittaa. Eihän se sitä ole. Se voi olla joku semmoinen ele ihan, että aamulla, jos olet jossakin laitoksessa, hoitaja tulee aamulla katsomaan, onko tänä aamuna herännyt Ensio vai Evelina. Sehän voi olla joku tämmöinen kysymys. Ehkä voi olla joku, jos mä sanon, että Evelina on herännyt. Voi olla korvakorut. Tai voi olla, että jos hoitajat on sen verran aikaa, niin voihan se pyyhkäistä pikkusen huulipunaa tai kynsilakkaa, jotakin tämmöistä pientä. Nehän pitäisi näissä vastaanottokaavakkeissa, lomakkeissa jo olla tämmöinen, ottaa huomioon sekin, että meitä on monenlaisia. Ei ole pelkästään joko mies tai nainen. Mutta yksi keino siihen on justiin tämä, että niin kun tehdään selväksi jo siinä heti alussa, että meillä saa olla minkälainen on, kun ei tee toisille pahaa. Elänyt todella onnellisen lapsuuden. Niin kuin minä äiti on aina sanonut, niin että yksikään teistä ei olisi syntynyt niin, että te ette olisi toivottu. Ja oltiin me mitä tahansa, niin silti me ollaan toivottu. Ja 50-luvun loppupuolella ensimmäinen kerran mä oon herännyt siihen niin, että apua. Nyt ei ole kaikki kohdallaan. Että nyt mä oon viallinen. Koulussa mulla oli jonkinmoinen rakkaussuhde, mutta se oli hyvin salainen. Sitten jossain vaiheessa mun mielestä luin jostain kirjoista, että se on normaalia. Että setan kautta on saanut niin enemmän sellaista tukea, että on huomannut, että meitä on monta ja erilaisia ja silti me ollaan hyväksyttyjä. Mä haluaisin, että yhtenä päivänä pystyisin kertoa kaikille, että mitä mä oon. Mikä on todellinen risto. Jo pelkästään homous on yksi, jota mä pelkään kertoa kaikille, koska kaikki ei ymmärrä sitä. Ja sitten jos ne vielä tietäisi, että mä oon HIV-positiivinen, niin se on vielä suurempi riski sitten, että stigma niin paisuu vaan siitä itselleen, että miten uskaltaa puhua siitä. HIV-lääkkeet on hirveän vahvasti mukana elämässä. Se on aina, joka päivä pitää ottaa. Et siinä vaiheessa, kun ei enää itse tajua sitä hommaa, niin apua. Toivottavasti joku muu tajuu sen. Olen elänyt ajan, jolloin siis kun on mennyt sairaalaan, niin on eristetty täysin kokonaan mun HIVin takia. Ja nyt mä olin tämän auto-onnettomuuden takia niin
sairaalassa ja mä hämmästyin sitä, että mä en joutunut eristykseen. Olin huoneessa, jossa oli muitakin. Ne ei ollut hipotilaita, vaan ne oli ihan tavallisia ihmisiä. Et mä olin päässyt tavallisten ihmisten pariin paranemaan. Ja mun mielestä se oli ihana tunne. Et enää ei ollut mikään stigma, joka olisi laittanut ne hoitohenkilökunnat suojaamaan itsensä ja muut joltain hiviltä. Mutta sitten miten käy sitten, kun tulee vanhaksi ja joutuu vanhainkotiin, kun ei ole tietoa. Mä en kadu mitään. Mä oon niin löytänyt itsestäni sen ihanan puolen, että mä oon homoseksuaali. Ja mä oon itse hyväksynyt sen täysin. Mun mielestä se on ihana asia. Se, että se vanhuus tulee, sille ei voi mitään. Me emme kuole enää tautiin, vaan me kuollaan siihen vanhuuteen. Kavereiden kanssa me ollaan juteltu siitä, että se olisi ihanaa, kun olisi semmoinen turvallinen hoitolaitos, jossa osattaisiin hoitaa meitä myöskin silloin, kun me ei enää ymmärretä yhtään mitään. Olisi jossain joku semmoinen homoseksuaalille tarkoitettu vanhainkoti, jossa siis myöskin ymmärrettäisiin se, että se ei muutu miksikään. Siitä ei parane. Se ei ole mikään sairaus. Se on vaan. Lapsuus oli semmoista, että kun siskoja vaan oli, niin kyllä ne siskoja mekot vaan niin kuin kiinnosti. Mä muistan sen ihan tarkkaan, kun ensimmäiset rintaliivit noin niin kuin tuli naapurin pyykkinarvulta lainattua niin kuin pitkäaikaislainaukseen. Ensimmäisen varsinaisen hameenkin niin mä vanhoista noista ikkunaverhoista itse ompelin. Et siitä se on niin kuin lähtenyt. Mun kohdalla lapsuus tietysti oli sitä, että mä olin perheen nuorin, huomattavasti nuorempi kuin muut ja täysin pois pilattu mukula ja tahtoi olla poika. Ehdottomasti tahtoi olla poika. Johtuu ehkä siitä, että tässäkin ympäristössä, missä nytkin ollaan, niin mä oon asunut täällä ja täällä on ollut aina paljon enemmän poikia kuin tyttöjä. Kyllä mä nyt ihan melkein jatkuvasti niin kävelen pitkissä housuissa. Se on paljon yksinkertaisempi kuin mikään hame. Tavattiin palokuntaleirillä sitten. Siellä vaan kalikka kalahti ja siitä se on meiltä mennyt parikymmentä vuotta tässä yhdessä. Niin mullahan tää sun tyttöily paljastui sillä, että kun me muutettiin tänne ja me vaihdettiin yhden rouvan kanssa päittäjäasuntoja, niin hän oli jostain tilannut tämmöiset irtorinnat ja ne oli tuolla vaatehuoneessa. Mä luulin, että se rouva oli unohtanut ne tänne ja mä sanoin hänelle, että mun pitää lähteä viemään, niin ei kun ne on mun. Mä pistin takaisin, mä illalla kysyin, mitä sä sanoit? Lähdettiin häämatkalle, niin käytiin isännälle ostamassa sitten korkokengät ja perukki ja hametta hampurista. Mä luulen, että suurimmalla osassa tässä porukassa on tärkeintä se, että ihmiset menee niin kuin läpi. Elikkä sua ei huomata tuo kadulla, että sä oot mies. Että onhan näitä hassuja tilanteita ollut, kun on istuttu porukoissa, niin ihmiset on veikkailu, että siinä on miehiä ja naisia, mutta kuka on nainen. Ja ne veikkaa yleensä, että mä oon se mies siinä porukassa. Koska mulla on poikkeuksellisen matala ääni. Sitten päätettiin kertoa, mulla on 3 lasta nimittäin entisestä liitosta. Ja heille päätettiin sitten kertoa ja kutsuttiin tänne kotiin sitten. Ja ne istuvat tohta, että ei mitään hätää, että ihan istukaa rauhasta. Kitta otti sitten noita kuvia, mitä oli otettu. Mä oon sitten mekko päällä ja kyseli, että tunnetko, kuka tuossa on. Ei, ja tunnettu. Ei, no sitten hän kertoi, että joo, ja isässä siinä on. Ei joo, siinä on molemmat. Ja no sitten mä olin sillä aikaa sitten pukeutumassa tuolla. Me sovittiin silleen, että mä tuun sitten pukeutuneena tänne esille. Ja sitten kysyin, että mitä mieltä ootte. Poika sanoi, että no, on niitä huonompiakin harrastuksia. No sen mä lupaan sulle, että niin kauan kun minun henki pihisee, sä saat pitää just niin pitkää mekkoa ja semmoista mekkoa kuin haluaa. Ja tarpeen tullen jopa saat perukikin päähän. Hyvä. No ja niin. Kyllä mä meikkaankin, jos siitä onkin
Vaikka käsi vähän tutisisikin, niin ei se mitään. Hyvä, nyt on vanhuus. Ei, koska mä en sitä ymmärrä. Eikö ihan oikeasti? Kyllä se... Joo, se voi hyvinkin olla. Monellekin varmaan. Vielä pahempi se, jos mulle sattuu jotain, sit sä oot oman onnes nojassa. Mä nautin, kun mä voin hänen kanssa lähteä ostaa, teettää, katto. Oi mä välillä meikkaankin ja en itteeni kuin häntä. Kun sä oot ihan söötti. Kiitos. Niin. Kohteliaisuudesta. Niin, kun sä tiedät se itsekin. Joo, kyllä se näin tietysti on. Että... Nautinto, kun voi tehdä itsestään nätin.